Morjesta vaan kaikille. Mä en enää pysty olemaan hiljaa. En kerta kaikkiaan pysty enää pitämään turpaani kiinni. Että mun on pakko tässä nyt avata vähän tätä, että miksi mä oon tässä ja miksi mä oon kirjoitellut niinkin paljon ja miksi sitten on se foliohattu pää. Ja mä oon itse sairaanhoitaja, valmistunut 97. Sen jälkeen oli iho- ja allergiasairaalassa, HUSissa, kiertänyt koko tornit, sydänsyöpää, neurologiaa, mitäs kaikkea sieltä tulee. Sitten on ollut tuolla sisätaudassa leikkaussalissa heräämässä. Eli aikamoinen kokemus on sitten alalta kuin alalta. Ja tiedän, mitä siellä paljon käytetään lääkkeitä ja tiedän niin lääkäreiden ja hoitajien hommasta niin kuin näin. Ja olen itsekin ollut täysin rokotus. Myönteinen niin sanotusti. No itseni on rokotettu, olen ottanut influenssarokotteet, lapseni on rokotettu. Ja on ollut sitä sen puolesta puhuja niin sanotusti. Ja miksi mut on sitten tämän pää kääntänyt siihen, että miksi mä puhun näistä asioista ja tästä rokotteesta, niin mikä on sitten, että en ole tiennyt. Ja nyt kun on silmät avautunut ja on tutkinut asioita, niin ei se olekaan ihan sellaista, mitä siellä on. Ja jos näissä rokotteissa käytetään ihan formaldehyriä, mikä on siis myrkky, mitä käytetään liiman ja maalin valmistuksessa, siellä on formadi, joka on hermomyrkky. Ne voi kaikki lukea, katsoa sieltä Wikipediasta. Ja sitten oli, täytyy luntata, fenoli. Se oli fenoli. Se on tosiaan hermomyrkky, ihan mainitaan siellä. Ja sitten elohopee. Sitähän ei enää käytetä missään. Elohopee on siellä, se on tiomersaali nimellä näissä rokotteissa. Ja varmasti jokainen tietää, että tommosia myrkkyjä kun sulle laitetaan, niin mitä siitä alkaa tapahtua. On tullut neurologisia oireita, Alzheimeria on lisääntynyt, autismi on lisääntynyt. Varmaan jokaisella on jotain sukulaisia, ystäviä, että tietää rokotteista on tullut. Että tommosia myrkkyjä meihin kehoon sitten laitetaan. Ja no miksi sitten tämä koronahössäkkä, kun tätä ei oo. Tämä virus on, juu, kyllä, se on olemassansa, mutta se ei oo mikään pandemia. Ja tässä on tarkoituksena siis meidän vähentäminen, kansan vähentäminen ihan täältä maapallolta pois, tietty määrä. Ja nämä kaikki löytyy siis netistä vielä. Eli siellä on ihan, on 5 kuukautta ennen tätä pandemia alkua, niin tehty tämmöinen harjoitus. Ja siinä on sitten käyty sieltä löytyy kaikki tiedot, mikä sen nimi nyt olikaan. Events 2020, voitte googlattaa. Ja tosiaan on tämä Events on siellä ja tämä on ihan, mediata on ihan tarkoituksella tehty, että meidät sitten rokotetaan ja sitä kautta sirutetaan ja muuta. Eli mä voin hyvin, mutta mä en pysty enää olla hiljaa, että herätkää ihan oikeesti, tutkikaa, katsokaa ja katsokaa tämä video, minkä mä tähän linkkaan. Facebook on eilen ilmoittanut, että kaikki tullaan poistamaan, mitkä koskee rokotuksia, Joel Bideniä, Bidenin poikaa, Hunttia ja sitten Vaaleja ja mikäs tää oli toi, sitä he saa sanoa, mutta anteeksi vaan kauheasti. Niin lokaussista ei saa sanoa, ne tullaan poistamaan. Eli kisa kovenee, alkaa tulemaan aikamoista sensuuria nyt sitten, että on erilaisia alustoja, mihin voi sitten siirtyä. Mutta hei, me ollaan vapaita, täällä voidaan hyvin. Ja voisin näyttää tosta vähän, miten sitä katsoo, eihän tää emäntä osaa kääntää, ei tää käännetty. No mä näytän vähän, täällä on tällaista. Mut kattokaa toi video ennen kuin se poistetaan, suukkoja kaikille ja terveisiä täältä Espanjasta.